tää se on joku pari häkkiradio täältä Vapaat Vastuksesta. Mulla on Patrik Pietiläinen. Miehellä on vähän silmässä tuota... Joo, pientä meikkiä. Onneksi olkoon tähän heti alkuun mestaruudesta. Kiitos. Se tuli ilmeisesti pienellä hinnalla. Joo, se tuli aikamoisella grindaamisella. Joka matsi täydellä ajalla. Kyllä mä kaiken täyden hinnan otin kisamaksusta. Joo, tota... 3 matsia, 2 päivää, se on aikamoinen määrä. Joo, se on. Kyllä mä tykkään tällaisesta turnausmuotoisesta. Saa vähän koittaa, mihin oma kunta riittää. Miten sä sait itse latauduttua jokaisen matsiin? No, mä päätin vaan, että mä meen ja otan sen kullan. Et mulla oli yksi tavoite ja sen mä tulin tänne ja sen mä sain. No kuinka hyvältä nyt tuntuu? Kyllä tuntuu niin kuin tosi hyvältä. Et miettii, että mä oon 2 vuotta sitten aloittanut minkään kamppailulajin urheilun. En oo ennen tiennyt edes, mikä on ollut UFC tai muuta. Ja nyt SM-kulta kaulas. Siis mietin millainen taso tuolla on. Siellä oli Rasu Hataevit, kaikki niin kuin kovimpia äijiä. Niin ihan uskomaton fiilis siis. On se aika niin. Saavutus. Tuota, puhutaan tästä vikasta matsista, sä olit Miikan Myllystä vastaan. Siinä tuota, tuli aikamoinen haava tuohon sun silmään. Joo, mulla kävi pian tuota, epäonni siinä, että lähdin suuttaamaan ja kaveri ampui polven suoraan päähän. Et sain onneksi siitä vietyä vielä alas ja jatkettua. Et. Tuo vika erä meni sit silmä kiinni, ettei nähnyt mitään. Tuota, kuitenkin matsi annettiin jatkua sitten, että se tuota, ei sitten... Joo, siinä oli sen verran, ei niin pahasti vuotanut, että ne antoi sit jatkaa ja sanoi, että jos olisi vuotanut, niin sit oltais katsottu tarkemmin, että mikä se tilanne oli. Ei haitannut sitten, että... Ei mua haitannut, mä halusin vaan ton matsin loppuun, et en mä mitään diskausvoittoja tai ilmaisia voittoja halua. No tuota, toi on jotenkin jäätävää aina koko tämä tilanne, että se on vain 2 vuotta sitten. Suomen mestaruus nyt, mitä seuraavaksi? No en tiedä, että nyt olisi tarkoitus varmaan vähän vetää kesälomaa ja paranella haavat ja ruveta kyynärpää lyöntiin vähän harjoittelee ja kattelee jo sen vuonna kiipeis ammattilaiskehiin takas. No niin se, mitä tässä nyt enää sit näitä turhia amatöörimatseja on. Kyllä mä varmaan muutaman IMF:n otan tossa syksyllä. Niin kun saadaan haavat parannettua. Tämä on mun mielestä jotenkin tosi hienoa. Tämä on tosi symppis tyyppi. Onneksi olkoon. Kiitos tosi paljon. Mahtava tuota suoritus. Sulla oli mahtava kateo tästä. Ja hienoa tuota kesää miehelle. Kiitos. Saan heittää terveiset loppuun. Totta kai hei. Kiitos paljon Sootolahti. Kaikki kenen kanssa mä oon reenannut ja sparrannut. And Carsten Etrop and Team Grind. Thank you guys so much.